Moi. Mitä? Sanni laittoi mulle äsken tekstiä ja arvaa moi. Mitä. Siis hä? Hei, tiedätkö, rauhoita, mä en kuule yhtään mitään. Musetatko sä nyt ihan oikeesti vai? Candy. Puhu hiljempaa, niin. Mä en kuule mitään. Ei oo totta. Vai handy vai? Ai, mitä sun on paksu? Järkyttävä. Älä itke! Mä kuulin, että sä oot raskaana. Mitä? Kuulet, että mä oon paksua. No siitä on muuta opettajakoulussa. Se oli väärin jatkaus. Kaiken A ja O on riittävä uni ja se, mitä syöt. Aina se ei riitä, sillä vastustuskykyä koetellaan joka päivä. Mä syön lisäksi tätä. Mitä te kyttäätte siinä? Ottakaa siideriä ja tulkaa katsoa telkkaria.